tänään laitellaan syysmuokkauskalustoa tulille. Vaihdetaan tää kultivaattori pois ja laitetaan toi lautasmokkari tilalle. Ja sitten rasvataan koneet, tankataan. Ja niin, lähdetään sillä hakemaan vähän tätä syksyä tulemaan. Napataan irti ja sitten jatketaan. No niin, tosiaan. Nyt on toi kultivaattori otettu pois. Sitten rasvataan kasen nivelet sun muut. Sen jälkeen käydään tankilla. Käydään nappaa toi lautasmokkari tuolta pois kyytiin. Sitten odotetaan, että apukuljettaja tulee kotiin, että nostetaan tää pois tästä. Ja sitten laitetaan kone huomista varten valmis ja huomenna muokataan sitten nurmia syysvideomaiksi lautasella. Työntövarsia pitää ottaa pois vielä ja mutta näillä mennään. Jatkuu. No niin, nyt mä sain etupään rasvattua ja sit mä en sano oikein kuvattu, kun kaveri soitti. Ehkä nyt hultastaa vähän tätä perää tästä. No niin, nyt on kaikki rasvattu traktorista ja lautasesta. Nyt käydään tankilla. No niin. Mennään käymään tankilla ja sen jälkeen sitten mennään ottaa lautasmokkari kiinni. No niin, nyt on tosiaan lauantai. Kello on vähän yli 8 illalla. Mä en oo tänään saanut hirveästi kuvattua tähän videolle mitään, kun unohtui kuvausteline. Mutta mä oon tänään muokannut semmoset jonkun 10 hehtaaria plus sitä ehkä jotain 2 hehtaaria päälle suunnilleen. En osaa ihan arvioida paljonko tästä lohkosta on ajettu. Mutta huomenna sitten jatkuu lautasmuokkaroinnit. Tehdään syysvideopeltoa heinäpelloista. Ja sitten mä yritän ottaa kuvaustelineen mukaan, jotta saatais vähän parempaa pätkää. Mutta ei mitään, nähdään taas sunnuntaina. No niin, nyt on sunnuntaipäivä. Ja nyt käydään oikein isompi massikka, jos on niittokonetta kiinni. Laitetaan se tohon pihaan ja lähdetään viemään toinen kuljettaja niittämään. Sitten mä menen muokkaan loppuun ne pellot ja puolen päivän jälkeen tullaan vaihtaa toi kultivaattori kiinni ja jatketaan sillä sitten toiselta pellolta. Ja sitten päivä alkaa olekin taas siinä, sitten katsellaan vähän mönkiä. No niin, nyt on maanantaipäivä. Mä oon ajamassa täällä tämmöstä yhtä yksivuotista nurmea ylös, joka on epäonnistunut kuivuuden takia. Tää lähti itämään vasta heinäkuussa. Ja se kylvetti oikein reilusti kesäkuun puolella. Mutta tästä näkyy muokkausretikka.
tää on oikein niinku... Täällä on yleensä semmosia ihan pieniä naatteja. Nyt on oikein kunno. Voisi se olla tätäkin isompi, se voisi olla ihan kepeästi niin kuin tämmönen vielä alas. Kun ne on suurinta osin ne on tällaisia. Tämmösiä. Niin aikamoinen ero. Mutta ei mitään, jatketaan. No niin, nyt ollaan tämmöisillä turvepelloilla. Täällä on 1-vuotinen nurmi, joka ajetaan nyt ylös. Ja laitetaan siihen sitten syysvilja. Täällä on hiukan rikka-ongelmaa. Ja yritetään nyt sitä vähän vielä kiusata. Ja mitäs muuta sitten? Täällä on, nyt mä en muista seoksen nimeä, mutta tässä on muokkausretikkaa sun muuta. Ja sitten tätä on täällä joku, olisiko reilu 10. Tää menee aika hitaasti, kun mä yritän saada kaikki nämä kasvit tohon pintaan. Niin saadaan yritetään tappaa se nyt niinku yhdellä ajokerralla mahdollisimman hyvin. Ongelmaksi tulee tietysti nämä renkaan jäljet tässä näkyy. Tässä on mennyt muokkarin se tukirengas. Se tiivistää sen verran tästä maasta, että jos se niin rengas painaa se ja se alkaa kasvamaan siitä. Et seuraavalla kerralla kun tullaan ajamaan, niin täytyy ajaa tästä niinku kone tähän keskelle. Mutta tätä on ihan riittävästi tää nyt. Siellä on kase parkissa. Ajetaan nyt sitten sen niinku ihan mukavaan syvyyteen. Olisiko nyt joku 8 senttiä. Niin saadaan kaikki nostettua ylös. Ja niin, jatketaan taas ja mä yritän kuvaa tänään vähän enemmän. Nyt on viime päivin unohtunut vähän tuo kuvaamispuoli. Mä yritän kuvata tänään vähän enemmän ja ainakin timelapsia tulee ja sitten jos muistais, niin kuvattais mönkiäkin vähän ja tällaista. Mutta ei mitään, jatketaan. Se jolkottelee hirvi. Älä mene tielle, tuo menee mitään iso tie, niin toivottavasti se ei mene sinne nyt. Hetkinen, siltä tulee... Onks noin vasat tossa perässä? Sillä on vasat mukana. Joo. No niin, nyt on tää ajettu. Ja tosta ajettu ton verran, kun mä tulin tänne, niin toi pelto jatkuu tonne kauas tonne taakse. Ja se siellä takana on vielä yksi pikkupelto. Ja on tässä vielä, nyt mä syön tässä välissä ja sitten jatketaan. Mitenköhän mä pääsen täältä pois ilman tuonne liukasta tonne monttu. Radio kiinni ja jutellaan, niin nyt mä oon saanut täällä kaikki ajettua ja äsken mä puuttuisin ton juuret tosta päältä. Ja nyt sitten lähdetään kotiin kohti. Lähdetään tonne hiekkatien varteen ja sitten siitä lähdetään.